saatan lähteä ihan niin kuin 0–100 nanosekunnissa. Oli vauhtia ja vaarallisia tilanteita monta kertaa. Ei ole olemassa maailmaa sen minuutin aikapalan ulkopuolella. Päivi, pari vuotta sitten sun tyttärellä Tarulla todettiin tarkkaavaisuushäiriö. Ja Tarun oireet tuntui vähän tutuilta ja kokeeksi otit hänelle määrättyä lääkettä itse. Mitä tapahtui? No se ensin oli ensimmäinen ajatus se, että ajattelen selkeästi. Ei lähtenyt se niin kuin 107 ajatusta yhtäkkiä pyöriin ja pilvet väistyi, aurinko rupesi paistamaan. Oli semmoinen niin kuin kirkas hetki. Ja rupesit siivoamaan. Joo, mä siivosin 8 tuntia. Että olisin siivonut varmaan enemmänkin, jos olisi kroppa pysynyt perässä, mutta se oli semmoinen puuha, mitä yleensä en mielelläni, en yleensäkään saa aikaiseksi, saati hyvinkään tehtyä, niin se ei ottanut yhtään päähän ja oli jotenkin hirveän iloinen, että tämähän on jopa vähän mukavaakin. Mutta sä sait sitten diagnoosin tämän kokemuksen jälkeen. Mitä sulle sanottiin? Mikä sulla on? Mulla on ADHD. Mitä se tarkoittaa? Tarkkaavaisuus- ja ylivilkkaushäiriö. Ja miten se sussa näkyy sitten? Monella eri tavalla tietysti, mutta pääasiassa nämä on, kun musta ei ole näitä hyperaktiivisia piirteitä, musta on impulsiivisia piirteitä, niin saatan impulsiivisesti ostaa jotain, mitä en välttämättä tarvitse, tai ajattelen, että ihan kohta mä nousen tästä sohvalta. Kohta mä teen, mutta mä pelaan yhden pelin vielä. Ja mä huomaan, että mä oon pelannut 8 tuntia. Mutta mä pelaan yhden, mutta huomenna mä heti aloitan. Mutta sä pystyt kuitenkin istumaan paikallas tässä ja nyt. Joo, mä en ole levoton, eli mulla ei ole niin kuin ylivilkkautta, pysyn paikallani, jonka takia mä en itse koskaan ajatellut kuuluvani näiden kirjan yhdistelmien alle. Sen nimenomaan laiskuutta ja saamattomuutta ja semmoista vetelehtimättömyyttä. Jos sä mietit elämääsi niin kuin tähän asti ennen sitä diagnoosia, niin mitkä asiat oli erityisen vaikeita? Varmaan vaikeinta on kaupassa jonottaminen, autolla ajaminen letkassa. Se siivoaminen on ihan ylivaikeeta. Ja sitten semmoinen tietynlainen kontrollin säilyminen. Saatan hermostua ihan pienestä asioista ja lähteä ihan niin kuin 0–100 nanosekunnissa. Näistä esimerkkejä, että jos ei ole aamulla maitoa, kun on tottunut kahvia ottaa, niin se saa ihan suhteettomat mittasuhteet. Mitä se tarkoittaa semmoinen lyhytjännitteisyyttä vaikka työpaikoissa? No, mun työhistorian, mun pisimmät työsuhteet on 5,5 vuotta. Eli innostun hirveästi, jos mä pääsin töihin ja tämä on makeata hommaa. Ja sitten pyörin aikani siinä, kun kyllästyn kaikkeen. Joka päivä on samanlaista ja mikään ei muutu, niin saatan sitten impulsiivisena ottaa sitten vaikka ne loparit miettimättä, että tuleeko mulle karenssia tai että mitäs mä aamulla teen. Ja ajattelitko koskaan, että sun käytös nyt ei ole ihan normaalia, että mä oon vaan tämmöinen levoton taiteilijasielu? Kyllä kuvittelin olevani hyvinkin normaali. Ihmettelin vaan, että miksi muut ei ole samanlaisia. Että jos kouluaikana tunnilla saatoin mölistä, jos en pysynyt kärryillä tai mentiin liian hitaasti tai muuta, niin ajattelin, että mä oon normaali ja muut ei. Että miksei ne nyt puhui tai... Mutta kun sanoit, että tietynlainen saamattomuus oli siellä, niin pidettiinkö se muista sitten laiskana ja tyhmänä? Hyvinkin paljon kokeista pääsin ihan rimaa hipoen läpi, jos monesti meni jopa kokeisiin ihan lukematta katsoakseni, että paljon mä saan niistä numeron niin kuin lukematta. Ja se saamattomuus oli kotona asuessa, mulla meni polkuja ovelta sängylle ja suutuin ihan mahdottomasti äitilleni, jos hän meni sen siivoon ilman mun lupaa. No kuinka alhaalle tuommoinen tietynlainen negatiivinen palaute sitten painaa itsetunnon? Hyvinkin pohjalle sitä, kun ei jollain lailla sovellu siihen normeihin, mitä ajatellaan, että naisihminen, miten sillä voi olla kotona sekasta tai miten se ei pysynyt siellä työpaikassa. Ja sitten tulee se, että mä en osaa mitään ja musta ei tuu koskaan mitään. Ja valmistuin joskus aikaisemminkin kauppiksesta ihan heikoilla paperilla. Pääsin läpi, mä olin hirveän ylpeä siitäkin, mutta se jollain lailla, että kun itsekin pitää itseään tyhmänä, niin ei sitten ei sillä ole niin väliä.
Seija, sulla on 2 poikaa, joista nuoremmalla on todettu ADHD. Kuinka vilkas poika hän oli pienenä? No kyllä täytyy sanoa, että oli vauhtia ja vaarallisia tilanteita monta kertaa ja ei pysynyt paikallaan, oli koko ajan liikkeessä, piti omaa ääntänsä sillä lailla, että rummutteli ja eli tämän tyyppisiä kaikkea niin kuin ääniä, mitä niin kuin sitten oli. Ja niin, semmoinen, vilkas nyt on, kerkeä joka paikkaan. Minkälaiset asiat sitten alkoi pikkuhiljaa mietityttää hänen käytöksessään, että tämä ei olekaan nyt ihan tavallista vilkkautta? No oikeastaan eihän mä tiennyt, millainen tämän pojan piti olla, mutta sitten kun mentiin tarhaan tai hän meni tarhaan ja esikouluun, niin sieltä rupesi tulemaan sitten semmoisia niin kuin vähän vinkkejä, että mitä että siellä niin kuin, kaikki ei ollut nyt ihan niin kuin ok. Eli sielläkin, että kun oli esimerkiksi jotain eskaritehtäviä tehtiin, niin putosi tavarat pöydältä alas ja sitten hän ei pysynyt tuolilla istumassa ja sielläkin semmoista tietynlaista rummuttelua ja sitä niin kuin ääntelehtimistä. Siellä oli myöskin sitten semmoisia tilanteita niin kuin kavereiden kanssa, että tuli esimerkiksi jotain tuuppimista ja sitten hän oli kauhean pahoillaan sen jälkeen. Eli että toimi ensin ja sitten oli kauhean pahoillaan, että tämmöinen niin kuin, ja sieltä ruvettiin sitten niin kuin niitä asioita selvittelemään tarkemmin. Miten se ADHD sitten todettiin? No tietysti sieltä eskarista oli tullut näitä vinkkejä ja sitten häntä siellä niin kuin tutkittiin ja hän kävi sitten testeissä, jotka sitten psykologi teki ja siellä tuli sitten ihan selkeästi niin kuin semmoista, että on pulmaa oman toiminnan ohjaamisessa, oli tätä ylivilkkautta, ei pysynyt paikallaan ja sitten mä vein hänet neurologille ja sitten siellä neurologin vastaanotolla se oli ihan selkeä, kun hän sitten tutki sitä poikaa siinä ja laittoi häntä tekemään jotain juttuja, hyppimään esimerkiksi yhdellä jalalla ja mitä kaikkea siinä nyt sitten pystyy vastaanotolla tehdä sillä tavalla. Ja sitten mä täytin semmoisen lanketin, missä oli erinäisiä kysymyksiä ja siinä oli niin selkeästi havaittavissa sitten tämä ja sitten se diagnoosi oli siinä. Minkälainen asia se oli teidän perheelle, että yhdellä perheenjäsenellä on ADHD? No tietysti en mä ole itse ja perheessä on muutenkin aika vikkeliä ja liukkaita ihmisiä siis sillä tavalla, että kaikki me touhutaan ja näin, mutta tietysti se oli hirveän suuri helpotus. Että ei ollut sitä semmoista, että taas ja taas ja taas ja sitä ja taas ja tätä ja taas näin. Vaan sitten sä pystyt lähteä hakemaan, niin kuin, että mistä on kysymys, mistä tämä johtuu. Ja tavallaan niin kuin sai nimen sille. Sai nimen sille asialle, että mistä on kysymys, joo. No, teillähän on, molemmat olette puhuneet lastenne kanssa. Tarulle ja Eerollehan on ihan ok, että äidit täällä puhuu myöskin heistä televisiossa. Joo. Eikö vain? Päivi, kun sä mietit aikaa ennen sitä diagnoosia, niin minkälainen äiti sä olit Tarulle? Varmaan ihan äärimmäisen huono. Ja tietysti se mun impulsiivisuus muutettiin koko ajan paikasta toiseen. Mähän muutin Tampereelle ihan tikkaa heittämällä karttaan, että lähdetäänpäs tonne. Ja semmoinen se räjähdysherkkyys pienistä asioista tuli isoja asioita ja varmaan jollain lailla hirveän niin kuin siitä minäkuvaa on polkenut jollain lailla, että eksä nyt voi ja miksei tämä nyt suju. Tätä on 5 vuotta nyt puhuttu näistä jostain tavaroiden paikalleen laittamisesta tai muusta, niin se on varmaan niin kuin ollut se. Mikä mietityttää niin, sitten. että mitä siitä tulee, mitä sitä seuraa ja miten se korjataan. Entäs Seija, muuttaako se jotenkin äitiyttä, kun lapsella todetaan ADHD? No mä en sanoisi, että se muuttaa äitiyttä, mutta tietysti kun äiti on, niin ihan yhtä lailla kuka tahansa on huolissaan lapsista eri tavalla. Niin kyllä mulla tietysti se, että rupesin miettimään, että mistä mä saan tietoa siitä ja mitä mä voin tehdä ja mitä perhe voi tehdä ja kaiken näköisiä tällä tavalla, että koska kuitenkin se on hirveän tieto lisää tuskaa, sanotaan niin kuin tällä tavalla, niin kyllähän se niin kuin aina mietityttää asiat eteenpäin
ja millä tavalla tästä mennään ja mitä tästä voi tulla ja tuleeko tästä ylipäätään mitään. Mutta minkälaisissa asioissa sitä kokee sit riittämättömyyttä? Monenlaisissa asioissa, kun meidän hankaluus on se, että kun mulla on sama oireyhtymä, niin vaikka mä haluaisin, niin musta en vaan niin kuin pääse tai saa itsestäni irti tai lähtee vaikka ulos niiden kanssa tai semmoinen oleminen, niin se on ainakin niin kuin mulla itsellä hankaluutena. Et tietää, että pitäisi, mutta ei tee. Niin, juuri näin. Missä mä koen niin kuin riittämättömyyttä, niin tulee jotenkin semmoinen olo ja tuska, että apua, että kun mä oon nyt sanonut nämä asiat sulle ainakin 1,000,000 kertaa ja ne ei vaan mene perille. Se on niin kuin semmoinen, ja se lapsi ei tee sitä tietenkään tahallaan, vaan se vaan on näin. Se ei mene perille, niin se ei mene perille. Ja se on välillä semmoinen, niin kuin, että voiko joskus edes joku asia. Pekka, sä olet lasten psykiatria tehnyt paljon työtä myös nuorten parissa. Olet hoitanut ADHD-lapsia ja varmaan siinä sivussa myös heidän perheitään. Niin ADHDstaan puhutaan aika paljon ja sitä jollakin tavalla pidetään vähän niin kuin muotidiagnoosina. Mutta puhutaanko siitä riittävästi? Ehkä kuitenkaan. Voi tulla semmoinen tunne, että tätä ADHD tuli joka tuutista ja ADHD voi olla myös lapsilla jonkinlainen haukkuma sanakin. Mutta jos ajatellaan, kuinka yleinen se on, niin jos verrataan vaikka diabetekseen, Suomessa on ehkä noin 400 000 diabetesta, sanotaanko, että se on muotidiagnoosi. Et periaatteessa ei ole semmoista vaaraa, että kaikki vilkkaat pikkupojat ikään kuin tuomitaan ADHD-tapauksiksi. Ei missään tapauksessa, että se onkin ylivilkkaus, että vilkkaita saa olla ihmiset, eikä siinä mitään. Itsekin on aika vilkas ja sympatiseeraa ylivilkkaitakin, mutta että kaikki vilkkaus ei ole ylivilkkautta, eikä ole mikään sairaus tai oire mistään vakavammasta asiasta. Kun sanoit, että ADHD on kuitenkin aika yleistä, niin kuinka yleistä? Minkälaisista määristä voi puhua? Jos katsotaan, että laajoja kansainvälisiä tutkimuksia, niiden perusteella on arvioitu, että koko maailmassa sen yleisyys, koko väestössä, missä on mukana lapset, nuoret ja aikuiset vanhuksetkin, niin se on noin 5%, joka tarkoittaa sitä, että Suomessa olisi tuommoinen 250-300 000. Eli periaatteessa melkein niin kuin 1 per koululuokka. 1 per koululuokka keskimäärin. No kun ADHDsta puhutaan, niin mikä se ADHD oikein? Onko se sairaus vai vamma vai oireyhtymä vai mikä? ADHD, itse mä sanoisin, että se on tämmöinen persoonallisen piirteiden korostuminen. Että se ei ole sellainen sairaus, niin kuin ehkä joku psykiatrinen, joku skitsofrenia, ADHD. He ovat kyllä ehkä herkempiä sairastumaan myös psyykkisesti, mutta että oireyhtymä kuvaa ehkä parhaiten sitä. Niin onko se niin, että kaikissa meissä on aina jossakin tilanteessa vähän niin kuin ADHD-mäisiä piirteitä? On ehdottomasti. Ja siinä kuuluu oikeastaan 3 semmoista pääryhmää. On ylivilkkaus, sitten on tarkkaamattomuus ja impulsiivisuus. Ja usein impulsiivisuus ja ylivilkkaus niputetaan vielä yhteen, jolloin puhutaan niin kuin 2 isommasta oireryppäästä, tarkkaamattomuudesta ja ylivilkkaudesta plus impulsiivisuudesta. Ja virallisissa kriteereissä molempia oireita on 9. Jos jommasta kummasta tarkkaamattomuusryppäästä tai ylivilkkaus impulsiivista on 6 oiretta vähintään, jotka esiintyy usein, ja ne aiheuttaa ongelmia ja oireita, niin silloin voidaan puhua ADHDsta. No, mitä häikkää aivoissa sitten on? No aivoissa on tämmöisiä tietynlaisia oman toiminnohjauksen keskuksia. Niiden tehtävä on etenkin tuolla aivon otsalohkossa jonkinlaisia jarruja. Ne himmaa vähän meitä, että me ei häirinytä, jos tuolla ulkopuolella ajaa joku rekka-auto tai siellä menee joku motskari, että heti rynnätään ikkunan katsomaan, että mitä siellä tapahtuu, tai joku kynä putoaa lattialle, emme häiriny siitä. Vastaavasti nämä oman toiminnohjauksen keskukset aivoissa myös jarruttaa meitä tekemästä tyhmiä asioita. Meille tulee ehkä ensimmäisenä mieleen tehdä joku aivan hölmö juttu, mutta nämä aivojen oman toiminnohjauksen keskukset, niin ne painaa jarrua. Ja nämä jarrut ja hillitsijät, ne ei toimi ADHD-henkilön normaalisti. Ne toimii ennen kuin ajattelee. Niin, toimii ennen kuin ajattelin. Jos sä ajattelet tytärtäsi Tarua, niin mikä se on se suurin ero Tarun ja sinun käytöksessä, kun teillä molemmilla on tarkkaavaisuushäiriö, mutta vähän erityyppinen? Mä oon se impulsiivisuus ja Tarulta puuttuu vallan impulsiivisuus ja tarkkaamattomuus, tai siis ylivilkkaus.
Eli taru on vaan tarkkaavaisuushäiriöinen. Eli koulussa lähtee just vähän sinne omaan maailmaan vähän ja ei pysy ihan kartalla, mitä tapahtuu. Kun mulla sitten, jos mä saan päähän impulssiin, että sanonpa tuolle opettajalle nyt näin ja sitten sieltä tulee sitten näitä sammakoita ja töksäytteleviä juttuja, niin se, että mä vaan möläytän ja sitten mietin, että oliko taas nyt fiksua möläyttää. Eli taru on vähän semmoinen hiljainen haaveksija. Onko siinä sitten ne ääripäät, just kun puhutaan tästä koko ADHD-kentästä? Niin haaveksijat ja ylivilkkaat. No joo, että se on ehkä tärkeää muistaa, että ADHD on erittäin laaja tämmöinen käsite. Eli sen sisään menee semmoiset takapenkin haaveilijat koulussa, kun opettaja alkaa puhua. Niiden katse harhaili, ne kattelee ulos ikkunasta lintuja ja ne piirtelee hevosen päitä tai autoja vihkoon. Se kun opettaja kysyy jotakin, niin mitä? Opettaja ehkä ajattelee, no ei tuo mikään hirveän fiksua, mutta kun ei häiritse, niin menkö nyt ja pääskö seuraavalle luokalle. Ja sitten voidaan huomata ehkä myöhemmin, että hänellä olikin sitten tarkkaavaisuushäiriö. Sitten toinen ääripää on Duracell-puvut. Usein on poikia. Ne häärää, joka paikassa ne on suuna päänä ja ne tökkii ja tönii ja häiritsee, huutelee. Ihan eri kaksi ääripäätä ja kuitenkin heillä on tavallaan sama ADHD-oireyhtymä. No Seija, minkälaiset evästykset nyt murrosikäinen Eero antoi sinulle, kun sanoit, että tulet puhumaan tänne ADHD-lapsen vanhempana olosta? Mistä pitäisi puhua? No hän sanoi mulle näin, että kun aina huudetaan. Se oli semmoinen evästys, jota mä sitten rupesin itse miettimään, että onko se todellakin näin, että enkö osaa puhua, eikö meillä osata puhua, eikö koulussa osata puhua vai mikä tämä niin juttu on. Mutta kai se on sitten sitä, kun touhua niitä omiaan ja käyttäytyy omalla tavallaan, niin sitten se monestikin, kun on monta kertaa sanonut samasta asiasta, että voitko olla vähän hiljempaa tai jotain muuta, niin se sitten vaan niin kuin kärjistyy siihen huutamiseen, että voitko nyt todellakin olla hiljaa. Mutta sä tunsit kuitenkin piston sydämessä. Kyllä mä tunsin, joo, voin myöntää. Niin mikä sun kokemus on? Kuinka paljon tämmöistä niin kuin huutamisia, vähän niin kuin negatiivista palautetta ADHD-lapset sitten saa? No se on valitettavasti yksi seuraus siitä oireyhtymästä. Ja se voi olla itsetunnolle, kun se jatkuu vuosia, niin aika vahingollista. Että jos jotkut ajattelee, että kannattaako nyt ADHDta hoitaa tai diagnosoida, että se on vaan nyt tämmöinen, että toista ihmiset on vaan villimpiä. Mutta ehkä ei tule ajateltua, että se voi kuitenkin pidemmän päälle niin käydä itsetunnon päälle, kun aina sanot, että on nyt hiljaa. Eikö aina se oot sinä, joka siinä oot sähläämässä ja koitanut kerrankin istua siellä rauhassa penkissä, äläkä koko ajan sählää. Niin, että sä ajattelee, että minkälainen minäkuva siinä kehittyy itselle. Nimenomaan, niin. Aika negatiivinen. Mutta miten sitä pään kaaosta sitten oikein selittäisi? No, mä sitä pohdin ja se on mulla niin kuin kasa heiniä, missä on niin kuin kaikki asiat siellä. Sitten mä vaan heittelen niitä näin ja yhdistelen toisiinsa. Ja sitten vähän niin kuin 7-8 televisio, kaikki eri kanavalla surisee päässä ja yhdestä tulee teletappia, toisesta tulee jotain robottiohjelmaa ja ei niin kuin. Siinä osasin kiinnittää niin kuin vasta diagnoosin jälkeen huomioon, että miten niin kuin paljon ajatuksia mun päässäni niin kuin pyörii ja miten paljon sinne mahtuu. Kuulostaako tämä ja tutulta teidän perheessä? Kyllä se varmaan näin on, että mun on hirveän hankala sitä tietysti itse sanoa, mutta paljon niin kuin touhutaan ja tehdään eri asioita. Ja, että esimerkiksi justiin tämä 7 televisiokanavaa auki, niin on varmaan hyvin kuvaavaa, että meillä on Eeron pöydällä saattaa olla 2-3 kirjaa, jota hän lukee yhtä aikaa. Mutta hän ihan tasan tarkkaan kyllä itse tietää, että milloin ja missä hän niin kuin menee, mutta että ehkä ne telkkariruudut on sitten meillä ne avoimet kirjat. Mutta elääkö ADHD-ihminen sitten jollakin tavalla erilaisessa ajassa kuin me NS-normaalit? Joo, heidän aikakäsitys on usein semmoinen hyvinkin hatara, että jos he aloittaa tehdä jotakin asiaa, niin ei he etukäteen mieti, meneekö tähän 5 minuuttia vai tyyliin 2 viikkoa. Ja yleensäkin he elää semmoisessa, voidaan puhua vaikka noin minuutin aikakuplasta. Heille kaikki tapahtuu tässä ja nyt. Ei ole olemassa maailmaa sen minuutin aikakuplan ulkopuolella. Ja ei he muistele, että mitä olisi voinut tuolta menneisyydestä niin kuin oppia, eikä ne mieti, jos mä nyt teen tämän, niin sitä seuraa sillä lailla, joo, eli ongelmia niin kuin viimetteeksi, vaan he tekee ja toimii tässä ja nyt.
Mä mietin sen, että se seuraus on vasta tuolla tulossa. Ei mun tarvitse käsitellä sitä. Nyt tää on kivaa tehdä, että onko se nyt järkevää pelata 8 tuntia jotain. Ei. Ja onko mun mies siitä tyytyväinen? Ei. Mutta sitten kun se vasta tulee myöhemmin, niin mä joudun sitten vasta niin kuin kohtaan sen ja käsitteleen sen. Mutta se ei tavallaan tunne ikään kuin huolta huomisesta. Ei. No, kuinka tärkeää se on ylipäätään tämmöinen tarkkaavaisuushäiriö? On se sitten ADD, ADHD tai jotakin, mutta että se todetaan riittävän ajoissa? No kyllä se on äärimmäisen tärkeää, että toki ihminen voi pärjätä ADHDn kanssa, vaikka sitä ei ole diagnosoitu. Sä löydät sen oman uran, oman lahjakkuutesi ja voit pärjätä sitten siinä erittäinkin niin kuin hyvin ilman, että tiedät ehkä, että tämmöinen oireyhtymä on. Mutta niin aika usein se aiheuttaa elämän aikana paljonkin ongelmia. Tässä puhuttiin jo nämä itsetunto-ongelmat. Hoitamattomana ihmissuhteet kärsii, siinä lähiympäristö kärsii sekä myös perhesuhteet, mutta kaverisuhteet, koulunkäynti. Murrosiässä ehkä tulee päihteiden käyttöä. Keskimääräisesti ADHD-henkilöillä on suurempi riski sairastua päihdehäiriöihin. Tai sitten työelämä, mitenkä hakeutuu sinne. Siinä on paljon ongelmia, johon ADHD-henkilö voi kompastua elämänsä aikana. Eli se on tilastollisesti aika iso riski sillä lailla, että sun elämä voi lähteä menemään niitä vääriä polkuja pitkin. Olisiko sulle elämä tässä ja nyt mahdollista ilman diagnoosia? No, ei semmoinen elämä, mitä mä nyt elän. Mä valmistuin ammattikorkeakoulusta kiitettävän papera, mikä olisi ollut ihan mahdotonta mennä sinne kouluun, pysyä siellä ja saada ne paperit tai mahdollisuus pitkäaikaiseen parisuhteeseen, jos olisin joka impulssia lähtenyt, joka riidan jälkeen pakannut ne kamat, että mä jätän sut nyt, tästä ei tule mitään, jolloin miettiä taas jälkikäteen, että mahdollisinkohan nyt yhtään ylireagoida. Että vaatii tietysti parisuhteessa toisaaltakin osapuolelta ymmärtämystä hirveän paljon. Mä olisin halunnut lisätä tuohon aikaiseen diagnosoitiin, että se on erittäin tärkeä. Itse työskentelen koulussa ja siellä näkee kaiken näköistä, että kun prosessit on pitkiä ja mä näen sen asian myös sillä tavalla, että siinä tulee tietysti nämä itsetuntokysymykset, mutta myöskin se, että koulun puolesta tukitoimet voidaan järjestää paljon paremmin, kun sulla on joku, eikä vaan, että kun se ei pysy paikallaan tai se ei sitä tai se ei tätä. Niin, että sanotaan vaan, että on häirikkö. Niin, nimenomaan. No Seija, tehän sinnittelitte sitten jonkun aikaa Eeron kanssa, mutta sitten tuli se kohta, milloin Eerolle ehdotettiin lääkitystä. Minkälainen asia se oli? No se oli mulle semmoinen jotenkin vähän niin kuin, mä en tiedä minkä takia, mutta jotenkin mä olin vähän niin kuin sitä vastaan, että en mä nyt ole oikein niin kuin ihan varma tästä. Mutta kun mä oon sitä jälkeenpäin miettinyt, siinä voi olla jotain sellaista, että kun sä et ole tiennyt. Ja sitten, että mitä niistä oli niin kuin ehkä jotain vähän kuullut, että minkälaisia ne lääkkeet on ja näin. Että se on huumetta ja kaikkea, että siinä on tämmöisiä niin kuin mörköjä takana. Kunnes me sitten oltiin neurologin vastaanotolla koko perhe, tai isoveli ei ollut mukana, mutta me mies ja minä ja sitten Eero. Ja hän sitten kertoi meille ihan niin kuin juurta jaksain, että mistä tässä tämän lääkkeen kanssa on niin kuin kysymys. Ja se oli mulle vielä siinäkin kohtaa semmoinen, niin kuin, että onko nyt ihan pakko ja jotenkin vähän tuli semmoinen niin kuin nihkeä. Ja mun mieheni sanoi sitten mulle, että kuule hei, että eikö sä nyt vois tässä kohtaa tulla hiukan vastaan, että voitaisiin niin kuin, että jos kokeillaan. Ja sitten mun oli jotenkin niin kuin, menin itseni siinä kohtaa ja mä ajattelin, että mä myönnyn, että okei. Että kokeillaan. Kokeillaan. Mitä sitten tapahtuu, kun oli kokeilu? Me oltiin kouluun ilmoitettu, me ollaan oltu hyvin avoimia tämän asian suhteen joka puolelle. Ja koulu oli tietoinen tästä, että tämmöinen lääkitys mahdollisesti on tulossa. Ja sitten kun se tuli, niin siinä meni 2-3 päivää, kun opettaja soitti mulle. Ja mä olin ihan järkytyksestä jäykkä, että no nyt siellä sitten varmaan on kaikki ihan kaauksessa ja ihan kauheata. Mutta siinä kävikin niin, että se oli tosi onnellinen ja iloinen puhelu, kun tämä opettaja sanoi, että sinä et tiedä, että minkälainen poika teillä täällä on. Että hommat sujuu. Hän istuu paikallaan, hän kuuntelee, hän osallistuu.
Se oli aika hieno juttu. Kyllä. No sulla, Päivi, ei ollut vastaavia pelkoja lääkkeiden suhteen, vaan Taru sai lääkityksen ja myös sitten itse sait lääkityksen heti. Oliko se itsestään selvää, että lääkitys tulee? Oli. Siis alusta asti. Mä jotenkin ajattelin, että mä oon nyt kumminkin Tarun kanssa 9 vuotta ja itse 32 vuotta, niin mä oon nyt nähnyt, mitä se on. Että jos siihen on joku, joka siihen auttaa, niin ilman muuta. Tarulla oli ongelmaa koulussa ja kaverisuhteissa ja siihen kouluun lähtemisessä ja koulusta tulemisessa ja ei ollut niin kuin epäilystäkään, että jos tähän joku vaan auttaa. Millä tavalla se lääke sitten muutti häntä? No, jos pyysin tekemään jotain, niin hän sanoi, okei, selvä, mä teen, ja lähti teekään, ja mä olin ihan, että ei tarvinnut niin kuin puolta päivää pyytää ja intää, tai oli vanhempainvartti koulussa, ja sitten opettajamme, että niin, että Tarukin on meidän luokalla, että ei ollut mitään, että kaikki suju, ja mä sitten yritin motivoida Tarua, että saat 10 € jokaisesta kiitettävästä todistuksessa, kun kevään todistuksessa oli vain välttäviä ja heikkoja. Ja ajattelin, että tämä on helppo nakkia. Taru aloitti lääkkeet heinäkuussa, tuli joulukuussa todistuksen kanssa, mistä tuli 100 lasku. Miten sulle itselle sitten? Menikö ne heinät järjestykseen? Joo, meillä kävi paalauskone päässä, että ne jotenkin, multa ei lähtenyt se luovuus eikä mitään. Että nyt mä lähden, niin mä tiedän, että mulla on avaimet tuossa ja kännykkä tuolla. Mun ei tarvitse kirjoittaa johonkin Facebookiin, että voiko joku soittaa mulle. Mulla on kännykkä taas hukassa tai muuta. Ja se pystyin keskittymään siellä tunnilla koulussa, sain päättötyön tehtyä, että mä olin aina, nimitin sitä päivimaaksi, että mä lähdin johonkin. Ja mä muistan, että ensimmäinen ajatus aina, kun mä menin kouluun, mä että pitääkö mun istua monta tuntia tässä, että joko tämä niin olisi ohi. Sitten se oli vähän kuivempaa aihetta, niin mä yritin oikein, että pääsisinkö mä nyt johonkin omaan ajatusjuttuun, mutta ei, kyllä se pysyi se fokus siinä. Että. Niin, kun puhutaan noista lääkkeistä, niin ADHD on lääkitystä, mutta millaista se on se lääkitys? No, tehokkaimmat lääkkeet on niin sanottuja psykostimulantteja eli piristelääkkeitä. Eli ne pääasiassa tehostaa aivojen dopamiini- ja noradrenalinimisten välittäjäiden toimintaa. Ja sen seurauksena justiin nämä aivojen oman toiminnan ohjauksen keskukset, nämä jarrut ja nämä tämmöiset keskukset, missä sanotaan, että mieti vähän, mitä sä oot nyt tekemässä, älä tee näin, himmaa vähän tai keskity, niin ne rupeaa toimimaan niin kuin paremmin. Eli tavallaan se vähän nurinkurista. Ensin ajattelee, että tämmöisiä niin kuin piristelääkkeitä käytetään ihmisille, jotka ehkä muutenkin voi olla hirveän pirteitä tai ylivilkkaita. Mutta se juju onkin justiin siinä, että kun se tehostaa näiden aivojen himmaajien ja jarrujen toimintaa, niin sen seurauksena se käyttäytyminen on kontrolloidumpaa ja pystytään niin kuin toimimaan pääasiassa niin kuin nyt yleensä odotetaan, että toimitaan ja järkevästi. Niin. Mutta ymmärrätkö noita Seijan pelkoja esimerkiksi, että mietityttää vähän, että lapselle lääkettä, että mitä se oikein sitten muuttaa hänessä? Joo, kyllä mä ymmärrän hyvinkin paljon ja aika paljon käydä vanhempien kanssa keskusteluja siitä. Monelle se on niin kuin justiin sullekin, että ei mitään niin ongelmaa, että jotakin vaan, että kun hän nyt arki helpottaa, että se on niin monta vuotta niin kuin taisteltu. Mutta muuttaako se lääkitys sitten persoonallisuutta? Esimerkiksi onko Eero sama poika kuin ennen lääkitystäkin? Kyllä se on ihan sama poika. Mutta ehkä ne hyvät piirteet tulee esille, että muistan yhden äiti, joka sanoi sillä lailla, että kun oli lääkeellä, että hän kauan aikaa nyt mietti sitten sitä, että joko vai ei, kyllä vai ei. No sitten hän aloitti sen ja sitten seuraava kerralla hän tuli sanomaan, että kiitos siitä, että nyt olette tätä lääkettä tarjonnut, että meillä on niin kuin ihan eri poika nyt, toiselta eri poika. Että hän kertoi, että naapurin äiti oli tullut sanomaan, että sit teidän lapsi ei saa leikkiä meidän lapsen kanssa, että se päättyy aina kaaukseen. Sitten kun se lääke oli aloitettu, niin se naapurin täti tuli kyynel silmissä pyytää anteeksi, että anteeksi, mä huomaan, että teidän poika aivan ihana, se saa koska tahansa tulla meille leikkimään. Eli siis idea on siinä se, että ne lapsen tai aikuisen, kuka ottakaa lääkettä, eli hänen nämä positiiviset hyvät piirteet tulee paremmin esille. Hyvin usein ne jää sinne sähläyksen taakse tai sen haaveilun taakse. Ei huomatakaan, että täällä on hirveästi niin kuin lahjoja tai se on hyvä ja mukava ja sympaattinen. Jos se häslää tai haaveilee, niin sitten voi tulla semmoinen kuva, että se on vaan tommoinen
tuommoinen häiritsijätyyppi tai tuommoinen haaveilija, mutta lääke auttaa siihen. Että tavallaan siinä tulee tämmöisiä niin kuin epäsuoria vaikutuksia, semmoinen positiivinen kierre, joka sitten vahvistaa varmaan myös itsetuntoa. Joo, ja semmoinen itsetunto, kun mä jotenkin on itse semmoinen ihan pohjaton kaiva noiden positiivisten juttujen kanssa, että kun itse ei osaa tavallaan motivoida itteensä, niin se motivaatio tulee ulkoisista. Eli kun onnistuu jossain, saat kehumista, niin se taas kannustaa tekemään lisää, kun mä sain tästä viimeksikin positiivista palautetta. Ja se semmoinen, kun niitä onnistumisen kokemuksia on ilman lääkettä ollut niin vähän, niin sitten ajattelin, miksi mä edes yritän, kun tämä menee nyt niin kuin mettään joka tapauksessa. Mutta ootko sä omasta mielestäsi sama ihminen lääkkeen kanssa kuin ilman lääkettä? On ja en. Mä koen, että mä olen enemmän minä, kun mä oon lääkittynä, kun se aivot mä pystyn toimimaan ja mun ajatukset on selkeämmät ja jollain lailla ei ole niin sitä huomionhakuisuutta ja siis sen tyyppistä, että ne mun omat piirteet tulee ja ne tavallaan tämän oireyhtymän piirteet menee niin kuin painuu alaspäin ja ne omat korostuu. Onko huutaminen vähentynyt? Joo, no toi oli ihan... Kyllä varmaan voi näinkin sanoa, mutta tätä pitäisi kysyä sitten niin kuin sieltä. Mutta ei ehkä niin paljon. Mutta totta kai kyllähän sitä sitten niin kuin taas väsyy muuten ja tulee niin kuin ihan näitä tämmöisiä tavalliseen äitiin liittyviä asioita. Äiti on väsynyt ja huutaa. Mutta tämä oli ennätyksessä, Sanne, siitä, että sulle tulee niinku semmoinen ajatus, että sä oot oma yhteys, kun joskus käy sillä lailla, että kysyy sitten kontrollikäynnin aikana lapselta tai nuorelta, että ootko sä huomannut itse, että miten sun käyttäytyminen niin kuin muuttuu tai auttaako tämä lääke, niin ne voi kyllä sanoa, että joo, että kyllä mä oon käyttäytynyt kivemmin ja pystyn keskittymään, mutta yllättävän moni lapset ja nuori sanoo, että no en oikeastaan. Ja sitten vaan, että heti jos sun lääke ja pois, niin koulusta soitetaan, että miten täällä on. Nähdään nyt heti itsekin kotona, että sä oot ihan erilainen. Mutta mä joskus miettinyt, että se on ehkä sillä lailla, että se lapsi ehkä kokee myös just niin kuin säkin, että eihän mä oon muuttunut, että tämmöinen mä pohjimmilta kuitenkin niin on tämmöinen ihan kiva ja hyvä tyyppi. Että nyt tämä lääke tuo sen mun normaalin kivan minä niin kuin esille. Että ei se ole tavallaan niin kuin muuttanut häntä. Tämä on nyt, tämmöinen mä oon. No se, kun sä mietit sitä vanhemmuutta ja äitiyttä, niin kuinka valppaana jotenkin ADHD-lapsen äidin pitää koko ajan olla? No ehkä silloin, kun lapsi oli nuorempi kuin nyt, niin toki ihan yhtä tavalla kuin kaikki muutkin äidit on ja huolehtii niin kuin lapsistaan, mutta että kyllähän sitä niin kuin miettii, että no onkohan sillä nyt kaikki, kun sillä on liikuntaa, että onkohan sillä nyt ne liikuntavermeet siellä mukana ja onkohan sillä nyt niin kuin kaikki tarvittavat ja niin kuin sillä tavalla, että kyllä mä niin kuin paljon mietin, mutta kyllä mä luulen, että kaikki muutkin äidit toivottavasti miettii ihan yhtä tavalla. Että mitkä on semmoisia hetkiä, milloin tekisi mieli, niin että mä en jaksa enää? No kyllä mä varmaan silloin, kun on jostain asiasta joutunut sanoa niin kuin 1,000,000 kertaa ja tuntuu, että ei tämä asia niin kuin vaan mene nyt tästä niin kuin eteenpäin. Ehkä ne on niin kuin sitten niitä, mistä tulee semmoinen olo, että apua. Mistä sä saat sitten voimavaroja? Pitääkö muistaa olla itsekäs? Mun mielestä kaikkien vanhempien täytyy olla terveellä tavalla itsekäs, eli ottaa itselle sitä omaa aikaa, tehdä jotain sellaista, mitä se nyt sitten kellekin on. Joku lähtee lenkille, joku lähtee teatteriin, joku menee leffaan tai joku viettää saunailtaan, joku tapaa kavereita. Et sulla on niin kuin joku semmoinen, mistä sä ammennat sitä voimaa ja sun ajatukset on niin kuin ihan muualla kuin siinä perheen arjessa ja sen asian niin kuin ympärillä. Itse mä liikun tosi paljon ja sauvakävelen ja vesijumppaan. Ja Sitten taas jaksaa. No, kun mietitään niin kuin sitä arjen hallintaa ja myös tietysti sitä vanhemmuutta, niin tämä varmaan niin, että tämä ADHDkin on niin kuin koko perheen asia. Ja koko perheen täytyy siihen jollakin tavalla paneutua, että se arki sujuisi. Niin minkälaisia keinoja on sitten saada nyt lääkityksen jälkeen sulla tämä arjen kaosjärjestykseen? No, tärkein on varmaan se oivaltaminen, että mun ei tarvitse koko to-do-listaa tehdä tänään. Eli voi pilkkoa ne pieniin osiin. Et kun lähdetään siivoon, niin mä saatan Tarullekin sanoa, että ensin keräät vaan roskat ja sitten ei tarvitse tehdä muuta. Voit pitää vaikka tauon tai käydä leikkiä kavereitten kanssa tai muuta. Ja sitten laitetaan vaan vaatteet, mutta ei tehdä mitään muuta. Laitetaan vaan ne
pyykkiin menevät ja kaappiin menevät ja se on siinä. Niin silloin se tavallaan helpottaa sitä taakkaa ja meillä tarulla sitten toimii tämmöisenä motivaattoreina. Meillä on aina, kun menee päivä hyvin, eli ei tule sanomista, ei tarvitse huutaa eikä käskeä tai muuta, niin sitten saa aina rastin. Niin kun, ei tarvitse olla, että pitää olla se ja toi ja tämä tehtynä, vaan yksi asia menee vaan hyvin, niin se on niin kuin ok. Ja nyt otettiin miinuksena sitten siihen, että jos on läksymerkkejä tulee tai jätetään jotain omia jälkeä siivoamatta, niin puolikas viiva sitten lähtee. Ja sitten 35 rastia mennään elokuviin, ihan tämmöisiä pieniä yhdessä palkitsemis. Ja kun ne on tarpeeksi lyhyellä aikajänteellä, niin ne on niin kuin mahdollisia toteuttaa. Meillä pelattiin napeilla, eli Eerolla oli nappipurkki ja näitä nappeja kerättiin siitä, kun läksyjen tekeminen oli semmoinen mahdoton asia silloin, kun hän oli nuorempi. Sitten sinne aina sai, kun läksyjen teko meni hyvin, niin sitten sinne nappipurkkiin laitettiin 2 nappia, mutta jos läksyjen teko meni huonosti, niin sieltä otettiin nappi pois. Ja sitten kun siellä oli sovittu, että no vaikka nyt mä sanon 20 nappia, niin sitten se oli tämmöinen palkitse, mitä hän haluaa tehdä. Ja kun ensimmäinen nappipurkki oli sitten 20 napin saavuttanut, niin sitten hän sanoi, että voidaanko äiti mennä Vohvelikahvilaan kahville. Ja sitten mentiin. Se oli varmaan aika kiva hetki. Kyllä, varmaan molemmille. Onko se just tämmöinen tietynlainen niin kuin ajan pilkkominen, se avainkysymys, kun mietitään sitä arjen kaaoksen järjestämistä? Tämä on erittäin tärkeää riippumatta siitä, syökö lääkettä vai ei. Että usein annetaankin aluksi ohjeita, että tehtävät pilkotaan osiin. Että jos ADHD-henkilölle antaa joku pitkän ja monimutkaisen ohje, että ensin menet sinne ja sitten haet sieltä sen ja viet sen sinne ja teet sille sitä ja tuot sen tänne. Ei se muista kuin vaan, ja tuot sen sitten tänne. eli ei sitä, teet ton asian, sitten tuut tänne ja katsotaan, mitä sitten tehdään. Ja se, että tämä välitön palkitseminen, kun puhuttiin tästä aikakuplasta, niin se on erittäin tärkeää. Ja myös se, että se henkilö pystyy itsekin arvioimaan, että menikö hyvin vai huonosti. Ja onko se myös niin, että sun pitää tehdä itsesi kanssa sitten näitä samanlaisia sopimuksia? Hyvinkin paljon ja monesti mulla on pakko on paras muusa. Että jos joku on tulossa käymään, niin sitten niin kun lähdetään, teen oikein suunnitelma, että tuona päivänä mä teen ja sitten mutta taas pienissä osissa. Tai lupaan itselleni, että kun olen tehnyt nämä tiskit laittanut, niin sitten mä voin tehdä jotain muuta taas sitten vähän aikaa. Se ja kuinka paljon sitä sitten vanhempana tuntee syyllisyyttä lapsen esimerkiksi käytöksestä ennen kuin edes tietää, että se on tätä ADHD:tä? No, mä sanoisin kyllä, että mä en ole kokenut syyllisyyttä, koska enhän mä ole tiennyt tavallaan. Että mä oon vaan tiennyt sen, että mulla on tämmöinen vilkas kaveri tää. Että eihän mä voinut tavallaan tietää, että mikä se on se juttu. Mutta en mä ole kyllä syyllistänyt itteeni siitä, että hänellä on tällainen oireyhtymä. Mitäs Pekka, mikä sun kokemus on? Kuinka usein vanhemmat syyllistää itseään kasvattajille? Yllättävän usein. Ja tietysti siinä on se, että koska se on aika paljon perinnöllinen, niin isä tai äiti näkee itsessään samoja piirteitä. Että he ehkä ei ole omasta taustastaan johtuen, jos heillä on ADHD-piirteitä tai ehkä diagnoosikin, niin eivät ehkä ole sillä lailla kasvatuksen osalta nyt superparhaita, niin kuin taisi itsekin sanoa. No, kukapa meistä on täydellinen. Mutta kyllä yllättävän monet sitten on kokenut syyllisyyttä, vaikka heillä ei merkittäviä ADHD-piirteitä olisi. Niin, että onko sua syyllistetty kasvattajana? Joo, sitten on. Ja on palautetta, että miten huonosti on kasvattanut, eikö näitä ole mitään kuria, eikö ole kasvatettu ollenkaan. Mutta jotenkin tietysti olen itse ajatellut, että kun on itse ollut hyvin samanlainen, että nämä on piirteitä, mitkä periytyy. Mutta mä luulen, että vaikka meillä olisi ollut todella joku kovakin kuri, niin ei se olisi mitään muuttanut. Samalla lailla oltaisiin varmaan käyttäydytty molemmatkin ilman diagnoosia ja jatkossakin. No, kuinka tärkeää ylipäätään on olla avoin ja puhua esimerkiksi siitä, että perheessä on ADHD? No, mä sanoisin tähän kyllä, että erittäin tärkeää. Me ollaan ihan avoimesti puhuttu silloin, kun me ollaan tieto saatu, että mikä Eeron tilanne on, niin kouluun. Ja sitten on ollut myöskin koulusta kouluun siirtopalaverit, eli tarkoittaa sitä, että tuleva koulu on tiennyt, että mitä on täällä koulussa ollut alakoulun puolella, nyt kun on siirrytty yläkoulun puolelle.
Me on puhuttu kyllä kaikille meidän ystäville, tuttaville, kavereille ja mä pidän sitä erittäin hyvänä asiana, koska mä en sano niin, että sanon näin, että positiivisessa mielessä, että sillä saa myös paljon anteeksi, koska silloin kun tiedetään asiasta, niin voi vähän katsoa sormien läpi, että okei, että tämä on nyt tätä, että se lapsi ei todellakaan tahallaan tee sitä kuviota, että hän käyttäytyy näin. Mun avoimuus on tuonut diagnoosin monelle muullekin. Ja on saanut paljon viestejä siitä, että hyvä juttu oli ja hienoa, että oot kertonut ja että mä tunnistin itseni ja menin lääkäriin ja saan diagnoosia ja lääkkeet ja nyt sain elämän. Ja nämä on niin kuin, näitä viestejä tulee. Onko se myös syy siihen, missä istut tässä? On, ja se on niin kuin tärkein syy, että kun en puhu omasta puolestani tai siitä, että on ollut vähän rankkaa ja on ollut nyt sitä ja tätä, vaan että jos tämä viesti tavoittaa jonkun äidin, joka siellä kotona miettii, että vitsi, kohta mä nousen tästä sohvasta, mutta mä teen tänne eka tai istun tässä tai muuta, että löytää sen syyn, että miksi on. En mä olekaan tyhmä ja laiska, mä osaan ja mussa on paljon potentiaalia ja luovuutta. Tai että mun lapseni on nyt tämän tyyppinen ja tähän on olemassa syy ja selitys. Ja silloin kun siihen saadaan syy, niin se auttaa ymmärtämään sitä lasta varsinkin. Se on hieno kuulla, miten tavallaan säkin olet ollut myötävaikuttamassa siihen, että monet muut on tiedostanut, että ehkä mulla on tämä. Ja toki täytyy muistaa se ja varmaan ottaa samaa mieltä, että kaikki saamattomuus ja siivoamattomuus ei ole ADHD. Niin kuin puhuttiin alussa, että jos ei se aiheuta niin kuitenkaan isompia niin ongelmia. Aina kaikki ollaan välillä joskus vähän saamattomia tai tarkkaamattomia, mutta että jos se päivittäin kuitenkin aiheuttaa ongelmia ja niitähän pitää olla muitakin oireita kuin tämä siivoamattomuus tai saamattomuus tai joku impulsiivisuus. Että ne on kuitenkin nyt määrätty, että ne on tietty määrä oireita täytyy tulla, niin silloin voidaan puhua ADHDsta. Päivi, sullahan tämä ADHD on myös voimavara. Mitä hyvää siitä pään kohinasta voi sitten seurata? Montakin eri asiaa hyvää. Mä pidän siitä ajattelutavasta, että voi yhdistää erilaisia elementtejä, asioita ja luoda niistä jotain uutta. Tulee innovaatioita ja semmoisia aha-elämyksiä, niin niitä tulee aika paljon. Sä olet myös hirveän taitava käsistäsi. Mitä kaikkea sä teet? Vähän helpompi olisi varmaan luetella, mitä mä en tee. Monet projekteista kyllä jää kesken, mutta mä kudon, maalaan, teen koruja. Kaikkea on kokeiltu ainakin. No, sä oot myös hirveän aktiivinen just siellä Facebookissa. Mikä sen sosiaalisen median merkitys sitten on? No, mulle itselle se on hirveän tärkeä. Mä pyöritän siellä vertaistukiryhmää ja siellä jaetaan kokemuksia ja neuvoja ja vinkkejä. Ja sinne voi tulla purkaan, että mitä mä nyt teen, kun taas näin ja näin. Niin sen vertaistuen määrä on niin kuin hirveän hyvä. Ja se, kun kerään sitä tietoa sit blogiin ja sinne on kerännyt... Mä oon tehnyt esimerkiksi opettajille semmoisen ihan lyhyen saatteen, että kaikki lapset ei ole niitä Vaahteramäinen emeleitä tai Peppi Pitkätosset, on niitä haaveilevia, niin sitä kautta tulee sitten, monet eksyy sinne blogia sitten että olipa hyvä, että sain ton tuolta, että kerron opettajalle ja lapsen koulunkäynti on helpottunut, jolloin niin kun ymmärtää, että mitä siinä tapahtuu. Se ja mitkä Eeron vahvuudet ovat? Musiikki täyttää todella ison osan hänen elämästään, että hän on musiikkiluokalla ja on käynyt ihan 5-vuotiaasta asti soittotunneilla. Aloitti pianonsoitolla, joka tietysti oli sitten tähän motoriikkaan myöskin hyvä, kun siinä oli tätä sormijuttua, sorminäppäryyttä, silmänkäden yhteistyötä. Ja nyt sitten vaihtoi tuossa jokunen vuosi taaksepäin niin kitaran soittoon. Ja se ei ollutkaan sitten ihan niin helppoa, kun hän varmaan oli ehkä itsestään alun perin kuvitellut, mutta sinnikkäästi. Ja nyt sitten vaihtoi tuossa ihan vähän aika sitten, että soittaa sähkökitaraa, että nyt rupeaa sitten jo niin kuin tavallaan löytymään sieltä niitä juttuja. Sitten hän laulaa. Minkälainen itsetunnon lähde se on ollut sitten hänelle? No kyllä mä luulen, että se on ollut aika motivoiva ja hyvä ja vallankin nyt ihan tässä viime kesänä, kun hän sai puhelun kotiin ja hänelle soitettiin, että tuletko meidän bändiin laulajaksi, niin mä luulen, että se aika hyvin hivelee. Kuinka paljon sun itsetuntoa kasvattaa se, että sä onnistut käsillä tekemisissä esimerkiksi? Siis se yllättää mut joka kerta. Ja aina kun mä aloitan jotain tekemään, niin ensimmäinen, että tästä ei tule yhtään mitään, tästä ei tule semmoista kuin mä haluan, mutta sitten kun mä saan sen valmiiksi, niin sitten
on aina jotain niin paljon enemmän, mitä mä oon ajatellut sen olevan. Pekka, voiko ADHD olla tämmöinen niin kuin ikään kuin myös luovuuden lähde? Voi ilman muuta. Tai sanotaan ehkä niin, että se ADHD, että jos se pysyy kurissa, on se sitten jollakin lailla jonkun lääkityksen tai jonkun tietynlaisten harjoitteiden ansiosta, niin silloin se luovuus voi päästä esiin oikein positiivisella tavalla. Mutta että ADHD sinänsä nyt ei ole mikään semmoinen jonkin hieno juttu, että mahtava, että kunpa saisi lapsen ADHD-diagnoosin, niin sitten tulisi myös niin kuin luovuus ynnä muut. Että täytyy muistaa, että ADHD on kuitenkin vain ADHD, eli aktiivisuus- ja tarkkaavuuden häiriö. Että ADHD voi olla kehitysvammaisilla ihmisillä, tai se voi olla superneroilla ja musikaalisesti tai taiteellisesti lahjakkailla ihmisillä. Et se ei vaikuta sillä lailla niin kuin luovuuteen. ADHD on vahvasti periytyvää. Onko sitä ollut meissä ihmisissä sitten niin kuin aikojen alusta asti? No ihan varmasti on ollut, että jotkut on sanonut, että ehkä me vielä ilman ADHD-henkilöitä kykittäisiin jossakin Afrikan luolan pimennoissa, että ne oli varmaan nämä ADHD-henkilöt, jotka sitten puhuivat, että nyt mennään pojat katsomaan, että mikä tuolla ulkona rasahti ja onhan tuolla vielä Eurasia laaja manner vallottamatta. Että se voisi olla selitys sille, miksi ne geenit on säilyneet. Niin. Ne on ehkä tutkimusmatkailijat ja merimiehet, sirkustaiteilijat, että sieltä löytyy varmaan paljon ADHD-henkilöitä. No Päivi, kun sä nyt mietit omaa ja myös Tarun tulevaisuutta, niin miltä se nyt näyttää? No siis paremmalta. Ei voi, niin kuin en usko, että voidaan mennä mitenkään takaisin. Mä haluan, että mä voisin järjestää niin kuin enemmän mun työhön liittyviä kursseja. Mä haluaisin luennoida ADD:stä ja kertoa, että mitä kaikkea ADD ja mitä on ADHD, mitä se on niin kuin nimenomaan meille naisille. Mitä keinoja mä oon keksinyt ja mitkä on niin kuin hyväksi havaittu, just nämä pilkkomiset. Ja sulla on hirveän vahvasti sit se muiden auttaminen siellä pohjalla. Joo, koska mä koen, että ilman omaa diagnoosia niin mä rämpisin siellä heinäsuossani kyllä, että mä koen, että mä oon saanut paljon ja sitten se, että oon mukana monessa projektissa, niin annan kasvot tälle, että ei se näy naamasta, millaisia kirjaimia sitä kantaa. Entä Seija, mitä sä ajattelet Eeron tulevaisuudesta? Mä ajattelen, että Eero pärjää.